No niin, nyt ryöstetään pankki. Ovi auki, tää tapahtuu hirveetä pakkas. Niin, nyt päästään asiaan. Erkkiä ei voi estää. Sinä siellä, mä tapan sut. Ja sinäkin siellä. Ja sinäkin siellä. Petti, etkö sä tee mitään? Mä teen jotain täällä. Mä tapan sut. Mä pääsen karkuun. Mä pääsen karkuun. Pertti, ammu se. En mä jaksa, antaa mennä. Mä menen kertoo poliisille. Heippa tyhmyrit. Enää on tuo yksi ukkeli tuolla. Pam! Sitten tuonne näin. Yksi ainoa ongelma. Miten me päästään tuolle puolelle? No ammutaan nuo tietokoneet rikkiä. Nuo laatikot vai mitkä ne onkaan. Nää minulle oman reitin. Mennään nyt hakemaan ne kaikki timantit tuolla hollissa. Oota, älä ammu sitä vielä. No niin, Pertti, ammu se nyt. Pam! Eihän täällä ole muuta yksi timantti. Mut mä käyn hakee sen. Täällä se on. Yksi ainoa timantti, mut mä otan sen. Kato minkälainen timantti mä löysin tuolta hollista. Se on todella hieno. Ei mutta mun. Ei oo kuin minun. Lähdetään nyt karkuun täältä. Nopeasti ennen kuin oikeat poliisit tulee tänne. Onko täällä haavoittuneita miehiä? No ei ole, mutta kohta on. Pam! Siinä se poliisiasema nyt on. Mä voin kertoa poliisille, ne yhdet jää kiinni. Ne jää kiinni. Poliisi, apua. Meidän pankkimme on ryöstetty ja siellä on kuollut monta ihmistä. Ai jaa. Oletko sinä edes oikea poliisi, kun et tee tälle asialle mitään? En tiedä. Apua, aave. En ole mikään aave. Minä olen hullu ukkeli. Pam! Muu, ha. Me päästään karkuun.